Toijalaan ja jos olet matkalla Turun suuntaan raiteelta 2, juna odottaa sinua raiteella 2, eli siirrypä raiteelle 2. Ja Tampereelta vaihtoyhteys Porin suunnan matkustajille linja-autokuljetus, joka lähtee asemahallin, kun kävelet asemahallin lävitse rautatietorin puolelle, niin sieltä. Ja Pendolino-yhteys 91 Tampereelta Jyväskylän Pieksämään kautta Kuopioon. Junahan tulee meidän perässä ja lähtee Tampereelta raiteelta 4. Aika on kello 18.40 raiteelta 2.